Matti Vanhanen, Perheyritysten liitto ei ole vain tällaisten pienten perheyritysten liitto. Kertoisitko hieman meidän katsojillemme, että minkälaista liitosta on kyse? No, tämä liitto on suomalaisen kasvollisen omistajuuden puolesta toimiva liitto, ja voidaan sanoa, että meidän jäsenyritykset, joita on noin 400, ne edustavat pitkälti tällaisia keskisuuria ja suuria yrityksiä. Joukossa on kyllä pienempiäkin. Heitä yhdistää se, että he haluavat jatkaa yrityksiä perheen tai suvun puitteissa, jatkaa sitä perinnettä, joka on, ja heillä on hyvin vahva arvopohja kotimaisen omistajuuden puolesta. Ja heille ehkä yhteistä on se, että he katsovat, että omistajuudella on väliä, että omistaja tekee ne strategiset päätökset yrityksessä, ja on arvo sinällään se, että meillä on kotimaista omistajuutta yrityksissä. Silloin on todennäköisempää, että myös investointeja ja työpaikkoja kehitetään täällä Suomessa. Eli me keskitytään edunvalvonnassa omistajuudesta lähteviin kysymyksiin. Täällä on tietysti pääomatuloverotus, osinkoverotus ja erityisesti perintö- ja lahjaverotus ovat aiheita, jotka on pinnalla. Nyt Suomen talous kehittyisi kaikkein parhaiten, jos oikein aikaan saataisiin sellainen buumi sukupolvenvaihdoksille, ja se vaatisi sitten perintö- ja lahjaverotuksen aika isoa muuttamista. Mutta sitten meillä on lisäksi erittäin vahva sisäinen järjestötyö, jossa annetaan valmennusta erityisesti sukupolvenvaihdokseen liittyen. Meillä on erillinen seuraajapolvitoiminta, Next Generation, näiden perheiden ja sukujen nuorille, jossa he voivat verkottua ja valmistautua vähitellen siihen tulevaan vastuuseen. Ja lisäksi yritetään saada myös luopumassa olevia yrityksiä suunnittelemaan se luopuminen niin, että jatkajilla olisi mahdollisimman hyvä jatkaa ja yritys luovutettaisiin paremmassa kunnossa eteenpäin kuin se oli saatu. Niin tosiaan nyt jo viitattiinkin hieman tuohon, mitä kaikkea hyötyä yritykset saavat, jotka liittyvät teidän liittonne jäseniksi. Kerro vähän, mitä muita asioita pyritte ajamaan teidän liittonne kautta. No, me teimme todella Pohjola-pankin kanssa strategisen yhteistyösopimuksen. Pitkäaikainen yhteistyö jatkuu, ja Pohjola-pankki muiden yhteistyökumppanien kanssa on auttamassa meitä järjestämään eri tilaisuuksia. Meillä on vuosittainen suuri perheyritystapahtuma, joka on vahva verkottumistapahtuma aina keväisin Finlandia-talolla. Kuukausittain on perheyritysiltoja, joissa aina kukin yhteistyökumppani tuo sinne sen ajankohtaisen teeman. Sitten meidän eri koulutus- ja valmennusjaksoilla useasti on myös nämä yhteistyökumppanit mukana. Me oikeastaan omassa valmennus- ja koulutustoiminnassa keskitytään näihin, voi sanoa, omistajuudesta lähteviin kysymyksiin, sukupolvenvaihdoksiin, yrityksen strategiseen johtamiseen, hallitustyöskentelyyn ja omistajastrategian kaltaisiin kysymyksiin. Niin voisitko hieman syventää Pohjola-yhteistyötä? Tuossa jo hieman sitä lohkaisitkin, mitä tämä tarkoittaa teidän liittonne näkövinkkelistä. No, meille tämä yhteistyö on tietysti erittäin tärkeää, että Pohjola-pankki on osaava ja merkittävä toimija Suomessa, ja he tuovat asiantuntevuutensa meidän eri tilaisuuksiin. Heillä on asiantuntija-artikkeleita meidän nettisivuilla ja sidosryhmää lehdessämme, mutta ehkä kaikkein olennaisinta on todella se, että meidän tilaisuuksissa sekä täällä Helsingissä että alueilla niin pankin edustajat aina sovitusta teemasta alustavat, ja yhteyden saaminen ei ole sitä kautta helppoa. Niin tosiaan, minkälaisena näet suomalaisten yritysten ja yrittäjien tilan tällä hetkellä? Se ei nyt välttämättä nyt ole niin ehkä Euroopan ihan kirkkaimmassa kärjessä tällä hetkellä, kun ajattelee, mitä tiettyjä ongelmia sillä on. Niin jos ehkä kaksi sellaista suurta ongelmaa sanoisi ajankohtaisesti, niin kyllähän tosiasia on se, että tässä voisi sanoa globaalissa kilpailussa meidän kustannuskilpailukyky Suomessa on heikentynyt, ja se heijastuu kaikkiin yrityksiin, varsinkin niihin, jotka harjoittaa vientitoimintaa, mutta kilpailevat myös tuontitavaroiden kanssa. Mutta sitten toinen ehkä meidän liittoa ja meidän liiton toimialaa lähemmin koskettava asia on sen, että tänne 2008-2009 finanssikriisin jälkeen niin rahoitusmarkkinoiden tilanne on selvästi kiristynyt, ja nyt voi sanoa, nyt pitäisi panna enemmän painoa yrityksen omalle pääomalle, sille, että sitoutettaisiin omistajat vahvemmin yrityksiin, ja tämä vaatisi myös verouudistuksia valtiovallan puolelta, sellaisia uudistuksia, jotka kannustaisivat oman pääoman vahvistamiseen. Se aina helpottaa sitten myös asiointia rahalaitosten kanssa vieraan pääoman saamiseksi. Eli kyllä nyt, jos ajatellaan investointimahdollisuuksia, niin meillä on vaikeuksia sekä tämän kysynnän ja kustannuskilpailukyvyn
kyvyn takia investoida Suomeen, mutta myös kyllä tämän rahoituksen koko problematiikka finanssikriisin jälkeen on selvästi heijastumassa siihen, että on varovainen ilmapiiri suhtautumissa investointeihin. Just tämän takia oikeastaan tarvittaisiin perheyrityksiä, joilla kuitenkin näkökulma ja katsanto on huomattavasti pidemmälle tulevaisuuteen. Heillä on paljon useasti kokemuksia jo monesta lamasta taaksepäin ja tietävät sen, että ei pidä masentua seuraavien kuukausien näkökulmasta, vaan täytyy katse pitää pitkällä tulevaisuudessa. Ja silloin kun on vahva päämäärätietoinen ankkuri omistajayrityksessä, joka uskoo siihen, että yritys on oikealla asialla, oikealla markkinalla, niin vaikeuksista selvitään. Niin tosiaan olet itsekin ollut todistamassa muutamaa lamaa tuossa mennä vuosina. Miltä tämä tämänhetkinen Euroopan taloudellinen tilanne tai ehkä koko globaali taloudellinen tilanne, nyt tietysti Kreikka-soppa tuossa vielä tuntuu syvenevän? No, tätä haastelua annetaan marraskuun lopulle ja jos tätä vertaa syksyn 2008 tunnelmiin, niin tässä on erittäin paljon samoja merkkejä. Ehkä samanlaista maailmanlaajuista investointien pysähtymistä ei onneksi ole tapahtumassa kuin silloin sen finanssikriisin takia tapahtui, mutta kyllä tässä meidän teollisuustuotannon viennillä on samanlaiset vaikeudet olemassa ja sehän silloin johti sitten vuonna 2009 erittäin isoa kansantuotteen romahtamiseen. Nyt ei toivottavasti ole tapahtumassa samaa, mutta valitettavasti ennusmerkeissä on paljon yhteistä. Ja kuvaavaa tällaisen tilanteen ennakoinnille on se, että huomasin, että OECD oli juuri tänään antanut maakohtaisen ennusteensa, jossa ennustaa Suomelle ensi vuonna talouskasvua. Pientä kasvua, mutta kasvua kuitenkin. Tarkistin, että ei OECDkaan 4 vuotta sitten kyennyt marraskuussa 2008 ennustamaan oikein. He silloinkin ennustivat vuodelle 2009 Suomelle talouskasvua ja lopputuloksena oli -8% kansantuotteen romahdus. Eli päätöksiä joudutaan tekemään nyt hämärässä. Ja yritykset, uskon ainakin perheyritykset, tekevät näitä omia päätöksiään sillä kokemuksella ja vaistolla, joka heillä on menneisyydestä ja ikään kuin tavoitteena on se, että tulee minkälainen tilanne hyvänsä, niin yritys pystyy jatkamaan omaa tarinaansa. Tosiaan olet jättänyt tuon päivän politiikan ja siirtynyt tänne Perheyritysten liiton toimitusjohtajaksi. Kerro vähän, minkälaista tämä alkuaikasi on täällä ollut. No, tämä on ollut erittäin mielenkiintoista, että meillä on todella loistavat yritykset jäseninä. Olen vieraillut jo suuressa joukossa meidän jäsenyrityksiä. Nämä edustaa ehdottomasti, voisi sanoa, Suomen eturivin yrityksiä. Oikeastaan juuri sellaisia, joihin myös Saksan talousihme perustuu. Heillä on vahvoja perheyrityksiä laidasta laitaan, jotka on saavuttaneet maailmanlaajuisestikin ykkösaseman. Ja meidän pitäisi luoda sellaiset edellytykset, että myös Suomessa nämä perhe- ja sukuomisteiset yritykset voisivat pala palalta kasvattaa sitä sekä osaamista että pääomansa niin, että tämä kasvu olisi mahdollista. No, ehkä tässä liiton toiminnassa melkein kaikkein kiinnostavin puoli on tämä yritysten jatkuvuus. Se, että kuinka perheiden sisällä, kaikissa perheissä on vähän omanlaisensa sisäinen dynamiikka, että minkälaista, voi sanoa, edellytyksistä ja elementeistä se päätös syntyy, että yritystä jatketaan seuraavalle polvelle. Ne on tärkeitä päätöksiä sen yrityksen ja perheen kannalta, mutta tietysti myös meidän Suomen talouden kannalta. No sitten vanhasta elämästä tässä jatkuu tietysti tämä yhteydenpito poliittisen päätöksentekoon näiden edunvalvontakysymysten kohdalla. Niiden osalta voisi sanoa, että meillä on vähän liikaa semmoista kateuden ilmapiiriä tässä poliittisessa kiehunnassa, että esimerkiksi pääomaan liittyviä kysymyksiä tarkastellaan aivan liikaa tällaisen tulonjakosilmälasien kautta, kun ehdottomasti nyt pitäisi katsoa omaan pääomaan liittyviä asioita yritysten kasvun rahoittamisen näkökulmasta. Teidän tavoitteena on pitää suomalaiset yritykset suomalaisessa omistuksessa. Tietysti aina on aika iso houkutin porkkana se, että tulee joku iso ulkomainen yritys ja ostaa pienen kilpailijan siitä pois. Mitenkäs tällainen trendi saadaan lopetettua, jota aika paljon kumminkin Suomessa on nähty, että nuo perheyritykset ovat menneet tuommoisille isoille yrityksille tuolta Euroopasta? Jos on kyse vähänkin merkittävämmästä perheyrityksestä, jolla on sukupolvenvaihdoksessa vaikeuksia, niin se ostaja ei löydy kotimaasta, vaan se löytyy maailmalta. Useasti tulee pääomasijoittaja tai suurempi ketju, jolla on intressi maksaa siitä ja saada Suomeen markkinoita tällä tavalla. Ja tätä liikettä tapahtuu koko ajan, mutta sen vastapainona pitäisi turvata se, että täällä koko ajan olemassa olevat perheyritykset voisivat kasvaa ja vahvistaa asemaansa. Ja tavoitteena pitäisi olla se, että
vähemmän myytäisiin, että enemmän jatkettaisiin perheen puitteissa. Että jos katsotaan sitä merkitystä, joka omistajuudella on investointipäätöksiin ja päätökseen, missä pidetään pääkonttori, mihin maksetaan verot, niin kyllä se, että omistajalla on sydän kotimaassa, se on erittäin iso tekijä näiden perheyritysten päätöksenteossa. Aina luulla, että pelkästään raha ja se viivan alle jäävä seikkaa ratkaisee. Se ei pidä paikkaansa perheyritysten kohdalla. Niissä omistajan oma arvomaailma ohjaa erittäin paljon sitä päätöksentekoa, joka yrityksessä tapahtuu. Ja tässä mielessä minusta tässä voi sanoa globaalissa kiehunnassa niin on tietty turvallisuutta luova tekijä se, että meillä on kasvollisia kotimaisia omistajia verrattuna siihen, että se omistus on jossain tuolla kasvottoman institutionaalisen rahaston salkunhoitajan käsissä.